sä teet? Ja tuo on keltainen, no se on voikukka. Eihän toi ole voikukka. Sehän on narsissi. Kumpis meistä tässä oikein on professori, sinä vai minä? Mitä? No mutta ei se silti ole voikukka. No mistä sitä ihminen tietää, mikä minkin kukan nimi on? Eihän ne sano. Minä vaan väitän, että se on voikukka. Mitä sä oikein kirjoitat? Teen tässä semmoista uutta kokeiluluontoista monistetta Pirkkalan kouluun kasviopin tunnille. Ai jaa. Olepa hyvä maista. No sinustapa on tullut kultainen. Laitat vaimolle ruokaa. No niin. Maista vaan nyt hyvin nopeasti, äkkiä. No? Ei hassumpaa. Mitä tämä on? Se on sieniruokaa. No, sitä mä ajattelinkin. Kuule, ei tunnu mitään huimausta tai mitään sen tapasta. Ei. Miten niin? Teen tässä vaan tutkimusta. Nämä sienet eivät näköjään ole myrkylliset.